Siinä olisi vasta erilainen elämä. Ei aina sitä samaa. Kuva uskaltas. Oonhan mä sun kanssas. Ei sun mitään hätää olis. Mut mun äiti ja isä, mun koko väki, ne ei kyllä anna luppia. Älä kysy mitään semmoista. Lähet ihan hissuksi vaan. Kerttu. Kaunis Kerttu. Sitten kun mä oon valottanut joku kartanon, niin sit susta tyttösiin tulee semmonen kartanon rouva. Hänen armons. Valvilijat on aina tekemässä kaiken. Ei tarvitse kuin toivoa vaan. On silkki ja sametti. Se kun valittee vaan. Olis vaunut ja piäsit. Ajettais puistossa huvia suurien puitten alla. Olis suihkukaivoja ja nurmella kekka luottis riikikuvat ihmeelliset pyrstät levällä. Illalla olis tanssiaisia ja päivällisiä musikantteja. Kaikki kumartelissa sanois, että armollinen rouva. Mä lähden käänottamassa vähän leipää ja lihaa siellä on. Äkkiin vaan.